tää niinku nyt toimii niinku paremmin kuin tuolla aamuella eka kerran harjoiteltiin. Niin tässä on joku tämmönen automaattinen, että se tulee niinku toimintakuntoon, että et osaa käyttää tätä, että mitä kuuluu, se pitää kuulua, että kun puhuu mikrofoniin, niin miltä se pitää kuulostaa kuulokkeessa. Paljon.
sisälle on, niin haluaa niin kuin vaikka tänne sisälle tota, niin kuin kotiin, niin se niin kuin ei se houkuttele silloin kuin kesällä tämä auto, että mitä ulkona on kesällä niin mukavan aurinkoista valoisaa ja lämmintä kesäaikaa autolla, niin tämä syksy on aika tämmöinen märkä ja pimeä hämärä, niin se on vähän semmoinen, että se ihminen vähän vierastaa sitä, että ei sinne voi jäädä sinne kaupan parkkipaikalle turhaan norkoilleen. Ja siellä on aika pimeä aamulla kuitenkin tuo vesisade, että kaikki on musta asfalttia. Niin se liikenne on vähän semmoista niin kuin äänetöntä vesisateessa, että sinne autot menee aika reippaasti siellä parkkipaikalla. Niin siellä on just tätä laitettavaa menee harjoittelemaan. Tämmöistä mikrofonia, minkä on ostanut sanelukoneen mikrofonia, niin tätä kun menee harjoittelemaan, että miten tätä voitaisiin autossa soveltaa, että sä puhut, vaikka autossa puhuisit mikrofonia, niin se liikenne onkin sitten parkkipaikalla tämmöinen aika vilkas.